Moi! Haittaako sua vaihdevuosien aikainen turvotus? Tällä videolla mä kerron sulle syitä, mitä sillä turvotuksen taustalla saattaa olla, ja mä annan sulle 3 vinkkiä, millä sä voit itse lievittää oireitasi. Kannattaa katsoa video loppuun saakka, koska tuut saamaan vielä 5 täsmävinkkiä siihen, miten sä voit itse lievittää vaihdevuosien aikaista oireilua. Turvotus on tosi ikävä vaiva. Saattaa tuntua, että nestettä kertyy joka paikkaan, että vatsa on turvonnut ja pinkeä. On vähän kuin siellä olisi ilmapallo, se saattaa olla tosi kipeä ja se voi johtaa siihen, että se haittaa sun arjen toimintoja ja tuntuu tosi epämukavalta. Mitä syitä siihen sitten saattaa olla? No, jo esivaihdevuosiiässä eli yli 37-40-vuotiaana estrogeenitasot vaihtelevat siellä kehossa. Ja tämä voi johtaa nesteen kertymiseen ja turvotukseen. Toinen syy on se, että kun siitä vähän mennään eteenpäin, niin sekä estrogeeni- että keltarauhastasot siellä kehossa vähenevät. Ja näillä on muun muassa semmoinen tehtävä, että ne edesauttaa suoliston peristaltiikkaa, eli sitä aaltomaista liikettä, millä se ruokamassa siellä etenee. Ja jos ei se peristaltiikka toimi kunnolla, niin silloin se ruoka sulaa ja imeytyy hitaammin, mikä voi johtaa siihen kaasun kerääntymiseen ja turvotukseen epämukaviin oloihin siellä vatsassa. 3. Jos se suoliston bakteerikanta siellä on epätasapainossa, niin silloin siellä ei välttämättä ole tarpeeksi niitä hyviä bakteereita tuottamaan tämmöistä beta-glukurodinaasi-nimistä entsyymiä, joka vaikuttaa hiilihydraattien sulamiseen. Jos ei hiilihydraatit sula kunnolla, jälleen siitä oireena voi olla kaasun kertymistä ja turvotusta, ja lisäksi suoli voi toimia hitaammin. 4. tärkeä syy on pitkäkestoinen stressi. Se vaikuttaa heti sinne ruoansulatusentsyymeen ja mahahappojen tuotantoon niin, että ne heikkenee ja silloin ruoan sulaminen vaikeutuu. Näitä syitä on varmasti myös paljon muita, mutta tässä muutamia tärkeimpiä. Mitä sä voit itse tehdä asialle? Vinkki numero 1. Muista juoda 1,5–2 litraa vettä päivän aikana. Juo ateriolla vain 1 lasillinen, että ruoansulatusnesteet ei laimene, ja ajoita sen sijaan se juominen aterioiden väleille. Kun keho ei kärsi nestehukasta, ei ne turvotusoireet ole niin pahat. 2. Kokeile hellävaraista lempeää liikuntaa. Lähde kävelylle, kokeile joogausta tai pyörittele hulavannetta, jos sulla semmoinen on. Se hulavanne monesti myös edesauttaa sitä vatsan toimintaa. Koska siellä turvotuksen taustalla toisinaan on myös stressioireet, niin liikuntahan lievittää sitäkin lempeästi. Ja 3. yritä vähentää ainakin hetkellisesti sieltä sun ruokavaliosta palkokasvien, kaalikasvien ja hiilihappopitoisten juomien määrää. Korvaa ne sen sijaan hyvin sulavalla ruoalla, esimerkiksi marjapirtelöillä, sosekeitoilla, vaalealla kalalla ja lihalla, uunijuureksilla tai höyrytetyllä kasviksilla. Toivottavasti näistä vinkkeistä on sulle apua, ja kuten lupasin, niin bonuksena sä voit ladata itsellesi maksuttoman oppaan, jossa on 5 vinkkiä, millä saat annettua turvotukselle kyytiä. Tämän oppaan sä voit käydä lataamassa videon alta olevasta linkistä. Ja kiitos kun katsoit.